Anna. No niin, mikä? Mä en saanut mitään nimeä. Really? Mikä sen nimi on? Oisit kirjoittanut vasta... No, mä sen kirjoittin. Oh. Nyt on hyvä, nyt on hyvä, nyt on hyvä. Mä kuulen. Remember of Krasnet. No, I'm not. En oo! Oot sä puhuen Jonttor? Mä pysyn tuntematta. Ihan sama mitä sä laitaat. Hei, kerro mikä sun nimi on? Miks mä kyllä toisin sen? Te ettekä kattonu niitä mä en kuulu. Kerro. Mä en edes kuulu, joten se ei tosin käy. Mä oon tämä. Mä oon Beast. Niin mä sanoin, että sä oot Beast. Niin? Mutta mikä sun nimi on? Mä tajusin ne ennen, kun sä oot jotain. No mikä sun nimi edelleen on? Nyt ihan sama, mikä sun nimi on? Kerro sun nimi! Miksi? Mikä jätkä, kun ei kerro nimi? Niin, kerro. Hyvää ystävyyttä ja seikkaa, kun kysy nimi. Niin, mä en tiesi, että sun nimi on tuo. Kun täs pelis pitää pitsiä ja... Eiku ei tulisi niin yleksi. Se on Nioh, mä tiedän sen. Ai niin. Oiks, etkö sä niin. Voi vaan kerro? Niin, siis, tää on se. Niin. Mutta me, mitä se sua niin kun... Koska jos sä oot joku mafia, niin sitten... Oh no! William Hobson.